Suomessa kuolee vuosittain aivan liikaa ihmisiä alkoholin seurauksena. Alkoholin myrkytyksiin tai alkoholiperäisiin tauteihin kuoli vuonna 2015 1666 ihmistä. Jos se suhteutetaan vaikka maaliikenteeseen, niin siellä kuoli 232 putoamisiin tai kaatumisiin 1143 ja murhan tapon tai pahoinpitelyn uhrina 70 suomalaista. Ja tuohon 1666 ei sisälly yhtään välillisesti alkoholin takia kuollutta. 1666 ihmistä seisomassa käsi kädessä yltäisi Hankuniemeltä Utsioelle takas Hankoon ja vielä Kajaaniin asti. Sama määrä yltäisi tuonne Välimerelle Maltalle asti, jos mitattaisiin tästä Helsingistä. Ei siis tosiaankaan puhuta mitenkään kauhean pienestä määrästä menetettyjä ihmishenkiä. Samalla määrällä täyttäisi Puolikkaan jalkapallokentän kokoisen hautausmaan tai toki urnahautauksella huomattavasti pienemmän tilan. Työikäisten suomalaisten kuolemista 14 prosenttia johtuu alkoholista. Me miehet kuollaan kolmea puoli kertaa useammin alkoholiin kuin naiset. Ja vaikka naisistakin joka kymmenes kuolee alkoholin takia, niin meidän miehillä olisi kyllä aika paljon opittavaa naisilta.